No niin. Nyt alkuun yksi pikku häksi. Elikkä se toimii aika simppelisti. Siihen tarvii vaan kaverin ja Skybox-servun. Tietyn servun. No, kyllä se ehkä muillakin toimii nyt. En tiedä, kun en oo kokeillut. Niin, elikkä... Epi, haluatko selittää? En mä tiedä edes miten se tehdään. No, elikkä ei teidän tarvitse vaan kreataatte nyt sen oman saarenne. Ja sitten, kun teillä on se saari, otatte kaverin. Esim. Mulla toimii tää Epiclan, tää kuvaaja, mun yksi BF, eli best friendi, ei boyfriendi. Niin tehtiin silleen, että mä kreattasin saaren. Ja sit päästin sen sinne. Silleen kivasti. Ja sitten me tyhjennettiin toi arkku. Epiclan otti kaiken invisä. Sitten mä poistin sen saaren. Ja Epiclanin oli edelleen ne kamat se invissä. Niin sitten me luotiin taas 2 uutta. Ja sen takia meillä oli 3 pupettia laavaa. Yksinkertaisesti. Se on niin helppo häksi. Tää olis tämmönen. Niin, ja tästä alkaa siis meidän uusi Let's Play tällä serverilla. Joo. Se olisi moro.